Kuuleeko kukaan? Onko siellä ketään? Hei, vastatkaa, jos kuulette. Hei, vastatkaa! No niin, tämähän on siis Jari Holosen joulubileet kyseessä ja mä tää on mulle tuttu toi Dahlgren siinä elokuvassa, niin sehän on mun pohjalta tehty se hahmo ja mä sanon Jarille, että kuule Jari, että sä et osaa ohjata paskaakaan, että mä teen tän tänne vakiopaineeseen. Mä oon 20 vuotta oottanut, että milloin mä saisin aikaiseksi, nyt mä sain sen aikaiseksi ja sain nää näyttelijät tähän näyttelemään. Tässä tosi hyvä tiimi tässä näin ja tässä sitä nyt ollaan ja nautitaan tosiaan jättäviä jouluja. Ja kun tää on muutenkin tämmöistä paskaa, mulla on jäljellä täällä vielä yksi yllätys. Jabababa, shabababa. No nyt Bona, nyt tästä alkoi jotain järkeä löytyä. Ai saatana, mä en löytänyt tähän sitten pääosaan eli tähän Dahlgrenin rooliin ketään, niin mä kävelin peilin ohi, siellä se oli se tyyppi sitten. Mä ajattelin, tossa se on. Mä otin itteni siihen ja... Älä tule! Älä tule! Älä sä saatana haittaa! Anteeksi. Ja niin tässähän tää oli pakko tehdä nyt vihdoin viimein tää homma tänne tänne teatterin lavalle, koska mä en ole koskaan tykännyt sitä Jarin versiosta, sehän on aivan paska. Mutta mä ajattelin, että nyt tehdään kunnolla tää juttu ja tietysti toi tematiikkahan mua kiehtoo tässä, tää on hirveän ajankohtainen edelleen. Jesper Rasmussenin loistava teos kuvastaa meidän kaikkien syyllisyyttä ja tuskaa siitä, että me olemme kaupallistaneet joulun. Niin kun, mikä mua kiehtoo eniten on tämän urbaanin ihmisen yksilön vierautuminen ympäröivästä todellisuudesta ja sitä kautta niin mä halusin tuoda sen esiin nykykatsojalle tänne teatteriin, että tää on olemassa oleva ilmiö ja mä nyt tarraudun siihen, tietysti se subkonteksti tässä on se, että... Kuuntele nyt, että saadaan tietää mitä siellä tapahtuu. Ehkä meidänkin pitäisi jotenkin kans ruveta lähestyä näitä naapureita. On se, että toi Jarin kaveri Loikuuden Pepe hän heitti tämän lauseen ilmoille, että mistä ihminen jää kaikkein pahiten paitsi vankilassa on joulut. Eli Herramme Kristuksen juhla, syntymän juhla, niin siitä kun jää pois ja se kaikki viimeinen inhimillinen otetaan pois siellä kiven sisässä, niin kuinka pahaa vastataan pahalla, kuinka se ihmistä syö, mitä jää jäljelle. Se on se subkonteksti tässä ja tietysti tämä, kuten sanoin, niin tämä vieraantuminen tässä. Broidi. Helvetti. Tuu sisään. Meillä on järjestetty sulle juhla. Ja tää on, täytyy sanoa, että näytelmänä niin ehkä top 3 parhaat näytelmät Suomessa, maailmassa ikinä. Ja erittäin vahvaa näyttelijän työtä on, että sinänsä niin aika tyhmä täytyy olla, jos ei tätä tule katsomaan. Jos itselle haluaa tehdä palveluksen, niin tulee tänne ja isolla rahaa palo, mutta kyllä se saa näkyä tässä hommassa, että kyllähän tää nyt on, sanotaan niin kuin, että terveisiä vaan Turkalle, että voi tulla katsoa ja ottaa mallia, kuinka homma tehdään, että erittäin hieno juttu.